niin, tässä Häkkiradio Jammi Kuparinen haettu kesällä tuolta Jantille tähän mukaan breikkaamaan UFC 175, eli tämä megakortti, jossa tuota kaksi mestaruutta jaossa. Ja tähän on aika mielenkiintoinen, tässä on ollut taustalla vaikka minkälaista. Joo, tässä on ollut kyllä melkoinen tota noin, hullun mylly ympärillä ja tota noin, aika erikoiset on ollut viime päivien uutisona esimerkiksi Chael Sonnenin tapauksesta. Mies sai monoa sekä UFC:stä että Foxilta UFC Tonight ohjelman analyysi miehen paikalta ja tota noin, kova elämänmuutos miehelle varmaan. Joo, eli tosissaan kortilla alun perin piti, jos lähdetään ihan siitä alusta, niin piti olla Wanderlei Silva vastaan Chael Sonnen, mikä sitten peruttiin, koska Wanderlei Silva juoksi kirjaimellisesti testaajia karkuun. No ei siinä mitään, sitten aika nopeasti Vitor Belfort haettiin siihen tilalle, eli sitten olisi ollut Sonnen vastaan Belfort. No, Sonnen sitten kärähti testeissä ja hänet otettiin kortilta pois ja sitten aika pikaisesti UFC ilmoitti, että no ei Belfortille löydy vastustajaa. Ilmeisesti Sonnen kärähti kahdessa random-testissä. Joo, kyllä. Peräti. Ensimmäisessä testissä oli pelkästään näitä TRT:n niinku niitä aineita, mitkä ilmeisesti sitten, kun hän niin TRT lopetti sen TRT:n käytön, niin sitten... Niin, eli testosteronin korvaushoito. Joo. Niin, niitä, mitkä siihen sitten auttaa. Mm. Nyt sitten tässä toisessa on jo epoa ja kaikkea muuta tällaista näin. Kasvua. Aika valitettava tota noin, tilanne tietysti niin kuin lajin kannalta ja sitten tietysti Sonnen on kuitenkin ollut tavallaan sellainen väriläiskä ja tavallaan hahmo tuolla noin. Et aina niitä hahmoja tarvitaan, mutta tämä on valitettavasti niin kuin ammattiurheilun ehkä se nurjapuoli, mikä tässä on nyt nähty aika konkreettisesti pari viime päivän aikana ainakin. Joo, ja sinänsä kyllä niin kuin just Sonnenille todella niin paha paikka, sillä miestähän niin kuin Dana White oli puhunut, että tästä olisi mahdollisesti sitten jopa niin kuin ehkä hänen tilalleen sitten jossain vaiheessa UFC:tä niin kuin semmoinen keulakuva, niin kyllä varmasti harmittaa, mutta tietysti tietoinen tekohan epo ja kasvuhormoni, niin ei näitä niin kuin missään vaiheessa mitenkään voi niin kuin vahingossa käyttää. Ei. Että, ehkäpä jossain vaiheessa kuullaan miehen omat versiot. Mm, kyllä varmasti. Varmasti tulee mielenkiintoista selitykset, jos yhtään miestä tuntee. Mutta sitten Vitor Belfort tuossa otettiin pois kortilta ja tulevaisuus sitten näyttää, mitä miehelläkään, koska hän myös sitten paljastui myöhemmin, että oli kärähtänyt tämmöisessä random-testissä. Hänen jossa on ollut ottelua tulossa, niin siitä ei sen suurempia seurauksia tullut. Miehen nyt vaimo haastattelussa kertoo, että UFC olisi luvannut, että Weidman Mashida, mikä tämän ottelun päämatsina on, niin voittaa sitten tulisi Belfortia vastaan. Joo, mielenkiintoista nähdä. Niin, mielenkiintoista nähdä, koska tosissaan on tämä kärähtäminen nyt taustalla, niin saanko hän ottelun lupaa? Niin, aivan. Ainakin Meriteellä olisi kyllä mun mielestä ykköshaastaja, mutta... Joo, ehdottomasti. Vitorhan on vetänyt taas aika väkevästi viime vuosina mun mielestä. Että, kyllä hänellä... Eipä siellä kuitenkaan niinku keskisarjan haastajalistallakaan niinku ihan hirveästi niitä varteenotettavia. Tai siis kaikki ovat varteenotettavia, mutta aika samat nimet siellä pyörii edelleen. Tuossahan on Henderson, Bisping ja Rockholdin tyrmäykseltä alla. Ei mun mielestä siinä paino oikeastaan kenelläkään semmoista listaa alla. Mutta siinä on se kärähtäminen, niin mun mielestä se on niin iso läiskä. Mutta katsotaan, mitä tulevaisuus näyttää. En uskalla ottaa sitten enempää kantaa. Samana viikonloppuna, kun tämä kortti on 175, niin käydään myös tuossa uuden Ultimate Fighterin finaali, jossa käydään aikamoinen pääottelu. Eli PJ Penn palaa eläkkeeltä kohtaamaan Frankie Edgarin kolmannen kerran. Mitäs ajatuksia? No, mä oon ihan sitä pikkasen seurannut tuolta Seymourin näyttää Ultimate Fighteria. Se on tällä viikolla on ainakin pyörinyt vissiin yksi jakso päivässä ja sieltä on nyt satunnaisesti jo ehkä noin joka toinen ilta tullut katsottua. Viime vuosina en ole niin paljon seurannut Ultimate Fighteria, mutta siis hommahan on aika selvä. Näköjään talous ei enää dokata juuri laisinkaan niin kuin aikanaan, että siellä on vältytty nyt semmoiselta suuremman draamalta, mutta tästä ottelusta täytyy sanoa, että BJ Penn oli aikanaan ja on edelleenkin
mun mielestä niin kuin huikea ottelija, ja mä pidin erityisesti hänestä silloin, kun hän oli mestari, ja niin kuin hänen pelinsä oli aika huikeeta. Mutta tavallaan PJ alkaa mun mielestä ole kuitenkin semmoinen niin kuin vanhan liiton ottelija, silleen, että jos verrataan Frankie Edgariin, joka on aivan huikea mun mielestä. Ja onhan tämä nyt silleen, että Edgar on voittanut molemmat kohtaamiset jo aikaisemmin, niin tavallaan tämä taru on taputeltu silleen, että mä en hirveästi voi nähdä sitä, että PJ voittaisi tätä matsia. Jos katsotaan ihan niin kuin statistiikan valossa vanhoja niin kuin otteluita ja näin, ja mun mielestä Frankie Edgar kerta kaikkiaan on vaan liian taitava PJ Penille. Hänen niin kuin erityisesti pystypelinsä on mun mielestä sellaista, mitä kaikkien kannattaisi tämän päivän niin kuin vapaaottelijoiden, jotka haluaa vapaaottelijoiksi ja ne, ketkä haluaa nähdä niin kuin hyvää vapaaottelemista, niin Frankie Edgar on mun mielestä aika semmoinen hieno esimerkki siitä. Hän on tosi monipuolinen, hänen pystytekemisensä on sitä, mitä se niin kuin tämän päivän vapaaottelussa pitäisi olla. Et mä arvostan häntä kyllä aika suuresti. Mä uskon, että Edgar voittaa, ja sitten se, että onko oikea ratkaisu tulla takaisin vielä PJ Penin, niin siihen mä en ota silleen kantaa. Tietysti se lopettaminen on aina vaikeaa. Hänellä on ollut kuitenkin motivaatio-ongelmia jo ennen kuin tavallaan siirtyi eläkkeelle ja oli huonoja otteluita ja muuta. Että saa nähdä, millaisessa kunnossa äijä tulee. Tuskin huonossa kunnossa, mutta en mä tiedä, onko hänellä nyt sitten kuitenkaan paljon annettavaa enää höyhensarjassa. Niin, tässä on se tilanne, että PJ Penn tuonne höyhensarjaan nyt tulee. Hän on tähän Matsikoviin omien sanansa mukaan treenannut, käynyt tuolla Nova Unionilla. Aldo ja Baraon kanssa treenaamassa, nyt tiputtaa painoa Dolcen kanssa, tämän fitness-gurun kanssa. Että siinä mieleen ei kyllä pitäisi mitään ongelmaa nyt siinä painossa olla. Ja niin kuin sen kaasutankin kanssa, että aikaisemmin ehkä niin. On niitä ongelmia. On. Ja mitä on haastattelu kuunnellut, niin hän erittäin motivoitunut tähän matsiin jälleen kerran ja puhuu, että 1-1 omasta mielestään tilanne, että se ensimmäinen matsihan oli ehkä joidenkin katsojien mielestä ehkä hieman niin kuin sitten kyseenalainen päätös. Niin. Se tietysti aina sitten katsoo silmässä. Kyllä. Oma mielipide siinä tietysti, että Edgar mun mielestä se matsi voitti, ja Edgar on mun mielestä pystyssä parempi kuin Ben. On. Penhän on tietysti huippumattomia, mutta ei Edgarkaan mikään huono. Hän on aika monipuolinen ja tasainen. Sitten jos ajattelee niin kuin ihan kertoimienkin valossa, niin BetSafe tarjoaa kyllä aika huikeat kerroit PJ Penille yli vitosta, melkein kutosta. Kyllähän se kertoo myös siitä, että ei niin kuin tuolla kentällä ja muuten niin kuin analyysien valossa, niin PJlle ei ole annettu hirveät mahdollisuuksia. Jos hän tämä voittaisi, niin olisi se jälleen semmoinen iso ylläri. Että kyllä mä uskon, että kaikki pitää ennakkosuosikkina Frankie Edgaria, ainakin minä. Ja jotenkin viimeksi näki PJ Penny, niin se jotenkin se muistikuva siitä, kuinka väsyneen ja karmeen näköistä se oli, kun Rory McDonald nöyryytti siellä häkissä. Niin mun on hyvin vaikea nähdä, miten PJ Penny tämän hoitaisi. Mutta tietysti vapauttelu, mitä vaan voi tapahtua. Se on niin monta kertaa nähty, kun täälläkin on puhuttu, että kyllä. Niin hoidetaan vaan ja sitten meidät yllätetään. Joo, aivan. Kyllä. Että mitä vaan voi tapahtua. Joo, kyllä. Mutta hei, 1.75, ehkä suurin tämmönen, niin kuin heti jos Anne-Karille mennään, niin yllätys on sieltä löytyy Uriah Faber. Anne-Karilla. Mitä ihmettä? Niin, että kyllähän hän on perinteisesti ollut pääkortin miehiä ja aika melkoinen yllätys, tästä hirveä debaatti on myös käyty tuolla, että onko oikein näin. Mutta siis ymmärtääkseni UFC on kuitenkin tarkoitus tässä tehdä sitä, että myydään paremmin pay-per-viewtä, eli lyödään sinne undercardin loppuun yksi huippuottelu ja niin kuin näitä kärkinimiä käytetään myös siellä niin kuin esiottelukortin loppupäässä sen takia, että ihmiset niin kuin tavallaan jos sen jostain ilmaiseksi näkee tai katsoo jostain muualta, niin haluaisit ostaa myös tämän pääkortin. Mä ymmärrän, se on ihan niin kuin järkevää bisnestä, mutta sitten jos ajattelee sitä, että mitä tuossa niin pääottelukortin pari ekaa matsia, niin kyllä mä mieluummin olisin ehkä siellä kattonut Faberiin, mutta mä ymmärrän tavallaan tämän niin kuin, että UFC osaa rakentaa, UFC tietää sen, millä se raha tehdään, ja mun mielestä siinä ei ole mitään pahaa. Tämä on niin kuin siinä mielessä ihan ymmärrettävä homma. Mä en usko, että tämä vaikuttaa Faberin palkkapussiin, että siinä tuskin ollaan karsittu. Ja sitten
tässä jälleen musta tuntuu, että UFC:llä on kuitenkin tarkoitus siihen uusasiakashankintaan tässä näin, että jos esiottelukortti on saatavilla jostain niin kuin esimerkiksi ilmaiseksi tai jollain pienellä maksulla ja jotain muuta, niin se saattaa houkutella semmosia uusia ihmisiä sen pariin, ja sit kun ne näkee hyvän esiottelukortin, niin alkaa varmasti kiinnostaa myös ne pay-per-view-hommat. Ja kaikkien täytyy muistaa se, että sitten myös UFC-tulevaisuus on kiinni siitä, että miten pay-per-view tai fight pass ja muuta tällaisia niin kuin tuotteita myydään, miten niitä nähdään niin kuin ympäri maailmaa paikallisilla TV-kanavilla. Se on se niin kuin tavallaan bisneksen perusta, että tota noin, tästä täytyy aina miettiä sillasta. En mä tiedä, mitä Faberista tuntuu, mutta hän varmaan ymmärtää samalla, hän on kuitenkin vähän tuommoinen UFC-posterboy kanssa. Joo, kyllä mä kanssa uskon, että Faber tämän ottaa ihan bisneksenä. Mm. Ja mitä jos sitten ihan matsina mietitään, niin hän kohtaa Alex, Bruce, Leroy, Kakareksen. Ja kyllä mä uskon, että nyt on lyönyt kyllä kaveria sen verran vaikea vastustaja, että niin kuin jos mietitään, että Faber on niin kokenut kaveri, että hän kyllä tämän, mä uskon, hoitaa ihan sieltä. Joo, mä uskon kanssa. Ja tota noin, mutta ei siinä, täällä on viime aikoina nähty kuitenkin sitä, että on ollut niin kuin sanotaan tommosia alkuun epätasaisia otteluja. Ei tässäkään niin kuin epätasaisuudesta. En mä epäilisi vaikka niin kuin Kakares ottaisi täydet tai Faberin kanssa. Mä en tiedä, onko tää kuitenkin kolme eräinen ymmärtääkseni tää ottelu. Faber on kuitenkin myös marinoitunut noissa mestaruusotteluissa ja näin, että tietysti niissä on aina ehkä isompi henkinen panu. Mä uskon, että Team Alpha meillä on ollut todella vahvas vedos nyt viime aikana. Dwayne Ludwig on tehnyt siellä hyvää duunia ja se on näkynyt Alpha Mailin ottelijoiden erityisesti pystytekemisessä. Mä veikkaan, että Faberi tulee aika väkevästi. No niin, ja pääkortin toissa aloittaa Marcus Primic vastaan Russell Doan. Ja tästä matsista ei mulle ihan rehellisesti nämä kaverit hirveästi sanoa sen verran, mitä tuosta Wikipediaa selailin, niin kavereille molemmille ihan pitkä ura löytyy myös tuosta UFC:n alku- tai ulkopuolelta. Ja jos mä nyt sitten tuosta ihan nopeat avaimet voittoon, niin Doanella ehdottomasti löytyy, tai avaimet löytyy sieltä niin kuin mattopelistä, että katselee, että mies on tuo UFC:n ulkopuolella aika tiuhan tahtiin kavereita naputellut lukotuksilla. Ja taas Primitsiltä löytyi sitten ihan niinku tyylikäs sitten niinku lyöntivoima. Joo, kippiä löytyy ilmeisesti lyönnistä jonkun verran kuitenkin. Että tota, tosiaan aika vielä siinä mielessä nimettömiä pääottelukorttilaisia. Tässä on ehkä viime aikoina ollut myös sellainen niinku, että sinne on heitetty jo niin sanotusti uudempia nimiä tuonne pääottelukortin puolelle, mikä on sinänsä ihan hyvä, ja varsinkin kun järjestetään UFC järjestää niin paljon edellisen viikonloppuun kaksi Fight Nightia ja näin, niin tota noin, sitä tarjontaa alkaa olla niin paljon, että eihän tämmöistä voida niinku kansottaa sellaisille kaikille jo tutuilla nimillä, että sinänsä se on ihan hyvä, ja näissä voi usein näissä otteluissa just olla, että ennakko-odotukset ei ole tavallaan oikeastaan mitään, niin sit siellä voikin olla itse asiassa semmosia loistavia ilotulituksia, missä kun ollaan enemmän niin kuin uran alkuvaiheessa, niin on isot näytön halut ja ei tavallaan niin kuin panna kaikki peliin. Joo, kyllä, jos UFC:lle kuitenkin yli 40 tapahtumaa vuodessa, niin pakko niin kyllä, alkaa luoda näitä nimiä, niin tähän on nyt niin kuin tultu sitten. Joo. Ja pakko meidänkin alkaa näitä nimiä sitten vaan niin kuin oppimaan. Joo, kyllä. Mutta se oppihan tulee sen mukaan, että heitä näkee ja he ottelee ja näin, että se on selvä juttu, että niinku nimenä ei hirveästi vielä soittele mitään kelloja, mutta se on ihan hyvä sinänsä, koska näissä on aina jotain odotettavaa. Niin ei sitten niin hirveän kauan sitten, kun Chris Weidman esimerkiksi ei ollut hirveän tuttu. Joo, ja kyllä. Tässä sitä nyt ollaan. Joo, aivan. Mutta sitten tosissaan, Don Matossa näki siitä avaimet voittoon Primicillä ehkä sitten siellä pystyssä enemmän. Uriah Hall vastaan Thiago Santos sitten taas. No, Uriah Hall muistetaan siellä Tuffista ja hän on erittäin aggressiivinen pystytyyli, mutta on ollut ongelmia sitten siinä, että ehkä ei se niin sanottu tappajavaisto aina ole siellä päällä. Että jos hän lähtee tänne matsiin jarruttelemaan, niin voidaan nähdä kyllä aikamoinen pannukakku. Mutta jos hän tulee samalla asenteella, kun tuli sitten Chris Liebenia vastaan, niin voidaan nähdä ja nähdäänkin todennäköisesti erittäin tyylikäs tyrmäys. Joo. Mä toivon, että nähdään se tyrmäys, koska tyrmäykset tietysti aina erittäin mielenkiintoista nähdä ja hieno nähdä. Thiago Santos omistaa ehkä siinä mielessä aika mielenkiintoisen tämmöisen
tämmöisen rekordin, että hän on yksi niitä harvoja ottelijoita, kenellä löytyy sekä minuutin tyrmäysvoitto että minuutin tyrmäystappio. Okei, joo. Harvalla ottelijalla löytyy tämmöinen, mutta hän... Niin, siinä on tavallaan puolet hyvää ja puolet vähän huonompaa. Kyllä, että siinä mielessä aika täydellinen vastus sitten Kai Haalilla, mutta sitten jos lähdetään näihin tuttuihin, meille tuttuihin nimiin, niin Stefan Struve palaa nyt sydänsairaudesta on toipunut. Joo. Ja kohtaa Matt Mitrione. Kyllä joo. Tää on tietysti jännä nähdä, miten, missä kunnossa Hollannin mies astelee, että oli pitkään sivussa ja tosiaan sydänongelmien takia. Tietysti Matt Mitrione on myös aikanaan The Ultimate Fighterista tullut tunnetuksi ja Black Silliansin ottelija. Näin hänet tuolla harjoittelemassa tuolla Floridassa silloin, kun kävin tomppaa katsomassa siellä ja seurasi siinä pikkasen, hän siinä puuhasi ja aika tuommoinen temperamenttinen mies siellä salilla, että treeni, siitä vähän muut naureskeli siitä, että treeni ei koskaan suju salilla ja kamat lentelee ja mies on vähän äksynä siinä ja näin päin pois, mutta että ihan hyvä, että se tekeminen kyllä siellä näyttää tietysti ja hänellä on huippusparrarit siellä ja kuitenkin niin kuin siinä mielessä vaikka Matt Mitrione, niin mä niin kuin voin rehellisesti sanoa, että hän ei mitenkään lukenut mun semmoisiin ottelijoihin, minkä nimi joka kerta kun jostain tulee, niin mä tsekkaisin, että mitä äijälle kuuluu ja näin, mutta kuitenkin pärjännyt ihan kohtalaisen hyvin tuolla noin UFC:ssä Ultimate Fighterin jälkeen ja on vielä niitä, että siltäkin kaudelta on niin kuin aika monta, ketkä on tullut ja mennyt, että tässä oli kausi 10, oli se heavyweight, missä oli toi Kimbo Slice, joo. Kimbokin on ollut tää mennyt jo aika pitkään ja näin. On tästä oikeastaan mulla ehkä semmoinen suurin, niin kuin mitä mä ajoin sitten tai katsoin ja mielenkiinnolla odotan se, että minkälainen tämä Stefan Struvin paluu on, koska tämmöinen sydänsairaus varmasti jättää miehen niin henkiset kuin fyysiset jäljet ja vapaattelu on ehkä yksi semmoinen laji, missä niin todella pitää sitten niin kuin se henkinen kantti ja henkinen niin kuin kunto olla lähes 100%, kun tuonne häkki astelee, että niin kuin mielenkiintoista nähdä se, että jos yhtään miehellä on jäänyt niin kuin sitten niitä jälkiä sinne pään sisälle, niin se kyllä heti näkyy siellä häkissä. Joo, mä uskon kanssa joo, ja ainahan pitkä, kun tietysti kun oli tuommoinen sydänperäinen juttu, niin varmaan on ollut ensiksi ihan täyttä leediä ja on vähän selvitelty sitä, että mikä miestä vaivaa. Ja sitten täytyy aina muistaa se, että aina kun on loukkaantunut tai joku tommonen noin, niin siinä on kuitenkin pitkät tavallaan sellaiset, että varmaan tossakin on menty sen sydänjutun ehdoilla, että en tiedä mitä määriä äijä on treenannut. Totta kai nyt ennen ottelua on sitten treenannut hyvin, mutta siinä on aina semmoinen pieni käppi ja myös sellaiset saattaa niin kuin siellä henkisellä tasolla vaikuttaa, että mutta ei Struvekaan ollut mikään niinku semmoinen mun lempariottelija koskaan, että tässä kohtaa ehkä kaksi sellaista niinku enää mun mielestä nyt mitään semmoisia ylettömiä sarjan väriläiskiä ole kyllä ollut kumpikaan, mutta niinku et ihan vaikea nähdä joo, siis kyllä Mitrione pelaa vähän upporikas trutiköyhää, vedetään aina päätä irti ja annetaan kyllä kaikki aina ja Struvekin on ollut varsinkin siinä UFC-uran alkuvaiheessa aika hätäinen ottelija ja näin, että kyllä tästä varmaan tulee semmoinen vähän ristiinlyöminen, että kyllä tässäkin voi olla, että ei kannata hirveästi lähteä jääkaapille, että se voi olla, että siellä jompikumpi pötköttää kuitenkin. Joo, mä kans näkisin, varsinkin kun tällä Matt Mitrionella on erittäin kovat lyönnit, että hänellä on 7 ottelusta kuitenkin 6 päättynyt tyrmäyksellä. Sitten Struvella on ollut taipumus uinoa, että ehkä näkisit hänellä sitten avaimet voittoon mahdollisesti lähteä vetää kaardia ja hakea sitten jonkunlaista lukotusotetta. Näin mä uskon kanssa.